No niin, tervepä terve. Tänään me pelataan Happy Wheelsia. En oo ennen pelannut, mutta ei voi mitään. Mä en niinkö oikein tiedä. Test level, mitäs tää tarkoittaa? En mä tiedä, mutta nyt mä menen kruisailemaan tällä ihmeen vanhuksella. No niin. En mä nyt oikein tiedä, miten tätä pelataan, mutta koitan kuitenkin. Blood level options black. No, Happy Wheels black. Mennään tänne uudelleen, painoin vahingossa väärää nappia. Joo, tossa voi kestää pari minuuttia. No kattokaa sillä aikaa mun taustalla. Eikö se oo hieno? Nyt tossa Happy Wheels. Kone vähän lagaa. Elikkä en pysty laittaa alemmas. Nyt tää teki jotain. No niin, täältä tää riittää. Näitte kuitenkin sen yhden